kertomus Taiko 14 tapahtumista. Kyseinen yksikkö, hän perusti aseman 14. Aslialaisilla ja laivaston henkilöstöillä oli riitaa asiasta, joka ei tarkemmin selvinnyt, mutta hänen mukaansa laivaston henkilöt eivät pitäneet aslialaisista. Luutnantti Vormius on käskyttänyt aslialaiset nukkumaan telttoihin. Averant ei ole varma, kenen ajatus on alun perin ollut. Aberantin mielestä silloin kyseisellä hetkellä ajatus siirtyä ulos ei ole ollut reilu ottaen huomioon, että laivaston henkilöt ovat olleet hänen mielestään ne, jotka ovat riidat aloittaneet. Tämän jälkeen on parakki, jonne laivaston henkilöstöt olivat asettuneet, räjäytetty paikalla olevien sissien toimesta.